Katsotaan seuraavaksi yritysasiakkaalle tarkoitettuja Windows 8 Enterprisein ominaisuuksia. Ilkka, sulla on lista siinä, missä on 6 killeri-ominaisuutta. Joo vain. Eli ihan aluksi se maininta, että miten sä saat Enterprisein, se on varmasti aika monelle jo tuttukin, eli Windows-klientti ylläpidossa. Sitä kautta tähän Enterprise-jakeluun päästään kiinni. Ja nyt meillä on tämä Enterprise positioitu niin, että se on sama sisältö kuin Windows 8 Prossa plus nämä 6 siihen päälle tulevaa komponenttia. Ja listassa on Windows to Go, Direct Access, Branscase ja Virtual Desktop Infrastructure, sitten Uplocker ja Enterprise Sideloading. Nyt me käsitellään tässä jokainen aihe vähän tarkemmin, ja osa näistä on sellaisia, jotka on esitelty siis jo aikaisemmissa Windows Enterprise-versiossa, eli Windows 7 Enterprisessa, tai ehkä jo vielä sitäkin aikaisemmassa. Ja nyt meillä on vain kysymys siitä, että meillä on jotain uutta sisältöä siihen aiheeseen, jotain parannuksia. Ja sitten meillä on kuitenkin sellaisia ominaisuuksia, joita ei aikaisemmin ollut olemassakaan, kuten tuo Windows to Go ja sitten Enterprise Sideloading. Aloitetaan näiden purkaminen tuosta Uplockerista. Se on ehkä jo aika monelle tuttu aikaisemmasta Windows-versiosta ja kovin paljon uutta ei kasi siihen tuo. Otetaan Technet-artikkeli esille, joka kertoo Uplockerin uuden version tekninen yhteenveto. Ja sieltä löytyy esimerkiksi listaa säännöistä, mitä Uplockeri eri versioilla on pystytty hallitsemaan. Ja tuossa on taulukko, missä verrataan Uplockerin 7-tasoa ja 8-tasoa. Sääntölistassa on hiukan enemmän kohteita 8 osalta. Lisäksi 8 Uplockeri pystyy hallitsemaan sovelluksia, jotka on hankittu Windows-kaupan kautta. Eli näitä moderneja uusia Windows 8 sovelluksia. Tässä Technet-artikkelissa niille käytetään nimeä Packaged Apps, mutta siitä on kysymys, että nämä on näitä uusia Windows 8. Ja pystytäänkö niitä kaupasta hankittuja sovelluksia nyt ihan sovelluskohtaisesti hallitsemaan? Tuossa Technet-artikkeli kertoo siitä, että sä pystyt hallitsemaan sillä julkaisijan nimellä ja sitten sillä paketin nimellä ja paketin versionimellä. Nämähän eroaa sillä lailla muista desktop-sovelluksista, että nämä Windows-kaupan kautta hankitut sovellukset, ne on pakko olla digitaalisesti allekirjoitettuja. Aivan. Ja niissä on silloin väkisin mukana se julkaisijanimi ynnä muuta. Eli nyt se on ehkä vähän helpompaa tehdä Uplockerin sääntöjä, kun me voidaan luottaa siihen, että sulla on varmasti se julkaisijanimi. Ja sulla on varmasti siihen sovelluspakettiin kerrottuna se tuotteen nimi, package name. Eli sulla on helpompi tehdä sääntö, joka esimerkiksi estää sen asennuksen ajamisen. Eli yrityksessä voitaisiin antaa käyttäjän rakentaa oma aloitusnäyttö itsensä näköiseksi omilla kaupasta hankitulla sovelluksilla, mutta voidaan kieltää sieltä sitten jotkut tietyt sovellukset tai tietyn julkaisijan sovellukset. Julkaisijan sovellukset voidaan sallia tai voidaan kieltää Uplockerina. Seuraava komponentti, joka käydään läpi, antaa Enterprise Sideloading. Ja se liittyy sillä lailla, niin kuin jatkuu tuohon äskeiseen tarinaan, että edelleenkin puhutaan niistä uusista moderneista Windows 8 sovelluksista. Aivan. Ja sideloading tarkoittaa lyhykäisesti sitä, että jos on tarve tuoda tällainen sovellus yrityksen sisäiseen käyttöön, eikä sitä haluta kierrättää sen Windows-kaupan kautta. Eli ei haluta sitä sovellusta muille julkaista tai muille tuoda näkyville, halutaan se vain tarjota yrityksen omaan sisäiseen käyttöön, niin silloin se fiksu tapa tehdä tämä asia on tuoda tämmöisen sideloadingin kautta se, eli ohi sen Windows-kaupan. Siihen on myös hyvä Technet-artikkeli jo. Ja kaivettu, ja tässä se on How to Add and Remove Apps. Tässä puhutaan siitä sideloadingista, ja tuossa olen jo highlightannut, korostanut kohdan, mistä voidaan lähteä liikkeelle.
Eli nimenomaan sellaiset sovellukset, joita ei sen Windows Storen tai suomeksi Windows-kaupan kautta kierrätetä. Ja Windows 8 Enterprise pystyy vastaanottamaan tällaisia niin sanottuja sideloading-jakelutavalla tuotuja uusia Windows 8 sovelluksia. Myös Pro-versio pystyisi sen tekemään, mutta sille Pro-versiolle pitää erikseen hankkia sitä varten tämän koodi, Product ID-koodi, jolla se niin kuin ominaisuus avataan. Ja tekniikka, millä se varsinainen asentaminen tapahtuu, on PowerShell-skriptien avulla, ja näitä sovelluksia tarjotaan käyttäjäkohtaisesti. Eli tällainen moderni Windows 8-sovellus ei asennu per kone, vaan asentuu per user. Ihan samalla tavalla kuin Windows-kaupasta ladatut juuri näin. Kuluttajasovellukset. Osaatko arvioida suomalaiset yritykset, kuinka suuri osa laittaa sideloadingilla sovelluksia jakoon ja kuinka suuri osa laittaa sisäisiä sovelluksia myös kaupan kautta jakoon? Aika vaikea vielä tässä vaiheessa arvioida mitään tämmöisiä prosenttimääriä, mutta se on aika paljon siitä kiinni, että mikä se kaupan kautta oleva tarjonta niin kuin business-sovelluksista oikeasti on. Ja kyllä mä uskon, että enemmän ja enemmän sieltä löytyy sit sovelluksia business-käyttöön, jossa se nimenomaan se kosketusnäyttötuki on se pointti. Eli sieltä sä löydät ehkä kenties vanhasta tutusta sovelluksesta sen versio, joka on uudelleen koodattu sitä varten, että se kosketusnäyttötuki olisi siinä mukana. No hyvä, hypätään takaisin esitykseen ja katsotaan sitten muita Windows 8 Enterprisein komponentteja. Seuraavana tuossa listassa olisi Windows to Go, ja lähdetään purkamaan sitä hiukan enemmän. Kysymyksessähän on siis ihan täysverinen tuotantoasennus. Siellä voidaan sen Windows to Go-paketin sisällä pitää jo valmiiksi sinne sisälle asennettuja sovelluksia, tai sitten niitä sovelluksia voidaan tarjota sellaisilla tekniikoilla, kuten esimerkiksi AppV-sovellustriimauksen avulla käyttäjälle. Kun me Windows to Go-tikkua käytetään, niin se rauta, mitä me tarvitaan, että voidaan puutata jotain käyttöjärjestelmää, niin se on vain sellainen väline, jonka sisällä olevaan käyttöjärjestelmää emme koske. Eli pohjakoneen kovalevy oletuksena offline. Silloin siellä ei pystytä kirjoittamaan mitään tai sieltä ei voida hakea mitään. Ja ajatus siitä, että sä voit käyttää tässä Windows to Go:ssa niin sanottua gold imagea, eli tehtaan jäljiltä täysin muokkaamatonta Windows 8 Enterprise-jakelua, tai sitten kovastikin yrityksen omaan käyttöön muokattua jakelua. Kumpikin onnistuu. Se tietysti kannattaa muistaa, että tämä Windows to Go on vain Enterprisen ominaisuus, jolloin se johtaa siihen, että Windows to Go-tikun sisällä, tässä esimerkiksi sellainen tikku, on aina Windows 8 Enterprise-versio. Sen Windows to Go-tikun, sen käyttöjärjestelmän ympäristön, sä voit laittaa domainin jäseneksi. Sä voit rakentaa mahdollisuuden siihen, että esimerkiksi Direct Access-yhteys saadaan muodostettua. Sä voit kryptata BitLockerilla sen tikun ja hyödyntää kaikkia tällaisia, mitä normaaliympäristössäkin hyödynnät, hallintaan liittyviä työkaluja, SCCM, APV:tä, sovellusvirtualisointia ja niin edespäin. Eli sitä pitää ajatella ihan niin kuin se olisi, tämä olisi sun tietokone. Juuri näin. No, yksi haaste tulee heti mieleen ja nostetaan se heti nyt esille. Jos sulla on tämä Windows to Go semmoinen backup, että sä pidät sitä jossain niin sanotusti piirongin laatikossa ja käytät vasta sitten, kun oikeasti tilanne tulee päälle, että niin sanottu normaali asennus on jotenkin ruvella ja konetta ei normaalisti voi käyttää. Joo. Niin haaste on siinä, että miten ajantasalla tämä tikku on, jos se on puoli vuotta ollut siellä piirongin laatikossa. Mutta ihan sama, jos sulla on vanha läppäri backup-koneella piirongin laatikossa. Juurikin sama problematiikka. Joo. Ja samalla tavalla ylläpidetään, eli silloin kun tämä on käynnissä tämä käyttöjärjestelmä,
niin silloin sä voit ajaa siihen SCCM:llä tai VSUSilla tai Windows Updatein kautta päivityksiä ja niin edespäin. Jos ei se ole käynnissä, niin periaatteessa tämä ei muuten päivity kuin silleen, että jos joku tekee sulle uuden tikun. Että ajatellaan, että okei, se jaettu tikku ei ole ollut käytössä, nyt se on jo vanhentunut. Yksi helppo tapa tarjota ikään kuin päivitys siihen tikkuun, niin tehdä se tikku uudestaan. Katsotaan tämmöinen skenaario, miten tätä Windows to Go-tikkua voitaisiin käyttää. Ensi vaihe meillä on normaalisti omalta kovalevyltään puuttava Windows 8 työasema. Ja se on domainin jäsen, se on yrityksen sisäverkossa ja sinne on sisään valmiiksi natiivisesti asennettuja sovelluksia. Sinne on kansioiden uudelleenohjauksia tarjolla ja sinne on appeilla striimattuja sovelluksia tarjolla. Tällaisesta koneesta löytyy työkalu, tämmöinen wizardi, jolla Windows to Go rakennetaan. Ennen kuin mennään tuossa animoinnissa eteenpäin, niin katsotaanpas nopeasti se wizardi. Haen Windows 8 Enterpriseista Windows to Go ja Settings-kohdasta löytyy, itse asiassa Control Panelin applettina tämä löytyy suoraan kanssa, mutta näin haulla. Täältä löytyy nyt kaksi kappaletta, toinen on ohjelmia, toinen on Wizardi, jolla rakennetaan tikku ja toisella voidaan vaikuttaa tämän koneen startup-optioneihin tämän Windows to Go osalta. Mutta katsotaanpa se Wizardi. Ja nyt se sanoi ihan aluksi, että ei pysty löytämään tällaista USB-drivea, jonne pystyttäisiin tekemään tämä Windows to Go. No, laitetaanpa tikku koneeseen ja se tänne USB-porttiin. Tikku, jota käytetään Windows to Go:ssa, pitää olla USB-3-väylän tikku. Mutta se väylä, jossa tätä rakennetaan tällä Wizardilla, tai väylä, jossa sitä käytetään, ei tarvitse olla kolmonen. Se voi olla USB-2-väylä. Eli käytännössä mikä tahansa x86-pohjainen kone, jossa on USB-portti, niin joo, melkein käy. Eli Intel ja AMD-pohjaiset koneet ja USB-2-väylästä eteenpäin, niin käy. Virallinen tuki Windows to Golle on sellaisissa laitteissa, jossa on Windows 7 tai Windows 8 logosertifiointi. Mutta me toki tiedetään, että jos koneen rauta on kelvollinen ylipäänsä ajamaan 8, eli CPU-nopeus ja keskusmuistin määrä riittää, niin me voidaan toki ajaa sitä paljon vanhemmallakin koneella. Sellaisella esimerkiksi, jos on Vista tai Windows XP-logosertifiointi tai ei-logosertifiointia ollenkaan. Tai joku esimerkiksi Macin. Joo, tätä. Virallista tukea sinne ei ole, mutta me tiedetään hyvin, että MacBook Air ja MacBook Pro perustuu Intel-arkkitehtuuriin ja niissä on USB-väylät, joista voidaan puutata. Eli toimii sielläkin. No mä en aja tätä Wizardia nyt tästä enempää, mulla on tuo tikku on jo valmiiksi tehty, mutta vähintään 32 gigaa tikun koko ja siitä eteenpäin. Ja tikun pitää olla tätä tarkoitusta varten erikseen niin sertifioitu tikku. Se on se tuettu tapa tehdä Windows to Go. Ja se sertifioitu tikku on sellainen, joka näkyy fixed-diskinä silloin, kun laitetaan se tikku käynnissä olevaan Windowsiin. Normaali USB-tikku näkyy tämmöisenä removable devicena, mutta nyt me tarvitaan tämmöinen fixed-diskinä näkyvä tikku. Tämä Wizardi tulee seuraavaksi kysymään anna media, josta tämä Windows to Go tehdään. Tämä ei siis kopioi sisältöä siitä jo käynnissä olevasta Windows 8 Enterprisesta, mitä mäkin nyt tässä tällä hetkellä ajan, vaan se antaa mahdollisuuden tarjota tämmöisessä Vimmi-formaatissa olevan imagen, jonka se haluaa sitten tämän Wizardin avulla rakentaa tuonne tikulle puuttavaksi. No, katsotaan nyt, tuo tikku näkyy sillä tavalla, se on siis koneeseen laitettu tikku on jo Windows to Go-tikku. Se näkyy niin, että se laite näkyy ja voidaan tuosta poistaa, mutta jos me katsotaan käyttöjärjestelmän tasolla, niin siellä ei näy mitään levykirjainta tälle Windows to Go-tikulle. Ja tämä on ihan tarkoituksellinen teko. Eli myös niin päin, kun tuossa äsken sanoin, että se ei koske sen koneen, josta tämä Windows to Go on käynnistetty, niin sen koneen kovalevyyn. Eli se kovalevy, sisäinen kovalevy laitetaan offline. Mm. Niin samalla tavalla on ajateltu, että jos sä laitat käynnissä olevan Windowsiin tai Windows to Go-tikun, niin sille ei anneta levykirjainta.
Mutta me voidaan toki se, katsotaas, voidaan antaa se levykirjain. Tuolta list managementti käyntiin. Ja siellä näkyy paikallinen kovalevy ja sitten näkyy disk ykkösenä tuo Windows to Go-tikku. Ja se näkyy tämmöisenä basic diskinä. Ja jos nyt, siellä on kaksi partitiota ja toinen on FAT32, jossa meillä on bootti. Siellä ei ole Windows-hakemistoa, siellä on vaan Windowsin boottiin tarvittavat failit. Ja FAT32 sitä varten, että me pystytään WAFI-firmiksellä olevalla koneella puuttaamaan se tikku. Ja sitten meillä on se toinen osio, jossa on Windows-kansio ja käyttäjän omat failit. Ja tälle esimerkiksi, jos laitetaan drive-letteri, tuosta vaikka tuo E, niin komputerinäkymässä E rupesi näkymään. Ja siitä näkeekin jo, että se on BitLockerilla suojattu. Ja jos mä nyt sen haluan, niin mä voin avata sen vielä tästä. Antamalla se BitLockerin salasana ja näin. Eli täältä näyttää tiedostojärjestelmästä päin katsottuna Windows to Go-tikku, se partitio, jossa Windows-hakemisto on. Eli normaali, täysin normaali Windows-ympäristö. Taas jälleen kerran se on niin kuin Windows-tietokone, tikku. Silloin, siinä vaiheessa, kun sä puuttaat sen sellaisessa raudassa, jossa sä et tuosta aikaisemmin käyttänyt, niin siinä me joudutaan käymään se raudan ominaisuudet läpi ja hakemaan tarvittavat laiteajurit. Se kestää hetken aikaa. Ja tämmöinen minisetappi, kun se on eka kertaa otettu käyttöön, niin pyörähtää. Eli se, niin kuin, se Windows to Go, ympäristön Windows-nimet ja kaikki tämmöiset niin kuin, security-ID:t rakennetaan. Mutta se oli eka kerralla ja sellaisessa koneessa, missä ei ole aikaisemmin puutettu. Kestää muutaman minuutin. No ei varttamatta kestä edes 2 minuuttiakaan, mutta niillä nurkilla. Sitten kun se seuraavan kerran käynnistät sen sellaisessa koneessa, jossa se tikku on ollut jo aikaisemmin, niin se tikku toteaa, että tähän on tuttu kone, ei tarvitsekaan enää käydä täyttä laitedrivereiden läpikäyntiä, vaan voidaan ikään kuin ottaa lista, että mitä tässä koneessa piti olla ladattuna, mitä drivereita, ja käytetään sitä. Eli nopeutetaan sitä boottia silloin, kun se on jo toisen kerran siinä samassa koneessa. No hyvä. Jatketaan sitä. Oltiin tilanteessa, että me ollaan tehty se Windows to Go ton Wizardin avulla, ja nyt meillä on tämä USB-tikku sitten käytettävissä, ja yrityksen sisäverkon koneissa, kaikissa koneissa, jotka on sen Windows Client ylläpidon piirissä, jossa tämä Enterprise-käyttöoikeus on olemassa, niin niissä koneissa voidaan sitten laittaa se tikku koneeseen, käynnistää se kone sieltä tikulta, ja samalta se näyttää. Eli ne natiivisti sisään jo valmiiksi asennetut sovellukset, samanlaiset sovellukset esimerkiksi kun täällä normaalisti sisältä kovalevyltä puutaneessa koneessa, niin nehän on täälläkin mukana. Tietysti niitä voi olla vähän vähemmän ehkä sen takia, että tämä Windows to Go-tikku on kooltaan todennäköisesti pienempi kuin se sisäinen kovalevy on ollut koneessa. Mutta samalla tavalla se on domainin jäsen, se kytkeytyy samaan verkkoon, käyttää ihan kaikkia rautaominaisuuksia, mitä koneesta löytyy, mitä virtualisointikerrosta ei ole välissä. Voidaan tarjota kansioiden uudelleenohjaus, voidaan tarjota appeilla striimattuja sovelluksia. Sitten se Windows to Go-tikku lähtee meidän mukaan ulkoverkon puolelle ja siellä me ollaan esimerkiksi jollakin lomamatkalla tai jotain vastaavaa ja meillä on työasema, jota voidaan lainata sen verran, että me käytetään tällä omalla Windows to Go-tikulla sitä työasemarautaa. Se laitetaan tikku koneeseen, puutetaan sieltä, annetaan BitLockerin salasana ja jälleen kerran samalta näyttää se työasema. Mutta jos meillä on internetyhteys, niin meillä mahdollisesti sitten avataan myös Direct Access-yhteys ja sitten meille voidaan tarjota kansioiden uudelleenohjauksia ja edelleenkin taas niillä appeilla striimattuja sovelluksia. Eli saadaan samanlainen käyttökokemus vaikka ja samat ohjelmat käyttöön, samat asetukset, samat datat käyttöön, vaikka me ollaan ihan vieraalla työaseman raudalla.
muutamia skenaarioita, mihin tällaista Windows to Go:ta voisi käyttää. Ja sieltä nostetaan vahvasti esille tällaiset sopimustyöntekijät, jotkut konsultit YMS, jotka tulee vähäksi aikaa yritykseen tekemään tiettyjä projekteja. Ne voi hyvin tuoda oman koneensa ja käyttää kuitenkin yrityksen resursseja sille, sitä kautta, että yritys antaa tämän Windows to Go-tikun käyttöön. Toki näihin skenaarioihin liittyy sitten mahdollisesti lisenssointivaatimuksia, mutta ei mennä nyt sen pidemmälle niihin. Seuraavana siinä Windows 8 Enterprisein ominaisuuksien joukossa oli VDI-parannukset. Ja muutama tieto niistä. Eli nyt yhdessä Windows 8 ja Windows Server 2012 tarjoaa VDI-ympäristöön mahdollisuuden esimerkiksi toteuttaa se VDI-infrastruktuuri paljon halvemmalla raudalla, lähinnä siis palvelinpäässä käytettyjen kovalevyratkaisujen osalta. Remote FX on parantunut niin, että esimerkiksi sieltä VDI-serveriltä ei tarvita tämmöistä kallista grafiikkakorttia, vaikka työasemissa niissä klienteissa haluttaisiin jotain 3D-grafiikkaa pyörittää. Eli riittää, että niissä klienteissa se grafiikkakortti on olemassa ja prosessointi tehdään siellä. USB-laitteiden uudelleenohjaus, vaikka se VDI-ympäristössä se Windows-työasema ajetaan serverille siellä konehuoneessa, niin päätelaite on se, johon ne USB-laitteet haluttaisiin konnektoida. Ja siksi tarvitaan tätä USB-laitteiden uudelleenohjausta, jotta se USB-printeri tai USB-skanneri tai joku muu USB-laite olisi tai joku headsetti olisi käytettävissä siellä päätelaitteessa. Kaksisuuntainen audio, kosketusnäyttötuki ja paljon parannuksia hitaissa verkossa. Tässä niin kuin pähkinänkuoressa ne, mitä Windows 8 VDI-parannukset ovat. Direct Access, siitä hyvin lyhyesti. Se on nyt Windows Server 2012 serverin rooli. Ja sitä kautta meiltä on jäänyt pois semmoisen välipalikan tarve, jolla olisi tehty esimerkiksi protokollan muunnos IPv6-IPv4 välillä. Aikaisemmin Windows 7 Direct Accessissa me ollaan tätä Unified Access Gatewaytä tarvittu tähän tarkoitukseen, että tehdään protokollan muunnos IPv6-IPv4 välillä. Mutta nyt 2012 serveri Direct Access toteuttaa sen itse. Toinen asia, joka on aika merkittävä, niin tämmöistä PKI-infraa ei tarvitse tätä Direct Accessia varten erikseen perustaa, vaan siinäkin saadaan se tarvittavat ominaisuudet suoraan sieltä Windows Server 2012 palvelimelta, jonka roolina tämä Direct Access on. Ja näitä parannuksia, laajennuksia tähän Direct Access-käyttöön on listattu pilvin pimein täältä Teknet-artikkelista. Katsotaan ihan esimerkiksi. Siinä alkaa tulla listaa mitä kaikkea on muuttunut Windows Server 2012 pohjaisen Direct Accessin myötä edelliseen versioon verrattuna. Huomattavasti helpompi asennus, simppelimpi asennus ja PKI-infran erillinen PKI-infra ei ole enää tarpeellinen, erillistä välinettä protokollan muunnokseen ei tarvita ja niin edespäin, niin edespäin. Ei mennä tähän enää tämän pitemmälle. Sitten meillä on Branch Cache, ja tämäkin ominaisuus oli jo aikaisemmassa Windows-versiossa tunnettu, mutta parannuksia 8-version myötä on aika monta. Ja esimerkiksi tulostustuki, eli
ränskäsen avulla voidaan se tulostuksen data, se spuulattava data voidaan ohjata suoraan printerille tämän ränskäsen tukemana. Ei tarvitse kuljettaa sitä sen hitaan etälinjan ylitse, vaikka kontrolliliikenne kulkisi siellä. Eli voidaan kuitenkin tulostusjonot hallita keskitetysti tämmöisessä pääkonttorin palvelin ryppäässä, mutta sitten etäkonttorilla tulostukset datana menee suoraan printerille ränskäsen avulla. Käsen sisältö on kryptattu ja skaalautuminen on paljonkin parantunut edellisestä versiosta. Ja mikä mielenkiintoista, me voidaan etukäteen tuoda dataa sinne käseen. Minkä tyyppistä dataa toivoisi olla? No esimerkiksi intranet-sivustolle ollaan yön aikana tuomassa vaikka yrityksen tilinpäätökseen tai johonkin tällaiseen tärkeiseen tapahtumaan liittyvää dataa. Ja sitä voisi olettaa, että etätoimipisteen käyttäjät lukee sen intranet-sivuston sisällön tai hakee sieltä esimerkiksi Exceleitä ynnä muita. Tai toimitusjohtajan videotervehdys. Esimerkiksi. Niin nämä voitaisiin jo etukäteen työntää yön aikana skriptin avulla käseen. Ja PowerShell tuki, ja PowerShell on väline myös, jolla tuota käseä voidaan etukäteen hallita. Ja SMB-protokollaversio päivittyy tuohon 3.0-versioon Windows 8 ja Windows Server 2012 myötä, ja Branskäsen voimakkaasti haluaa tätä käyttää hyväksi. Windows to Gosta jäi sellainen yksi kohta näyttämättä, eli minkälainen tikku oikeasti on sertifioitu Windows to Golla. Ja otetaan esimerkiksi tuo Kingston. Se on varmasti aika monelle tuttu USB-tikkuvalmistaja. Ja sieltä löytyy nyt tällainen kuin Data Travel Workspace. Eli Kingstonilla on ihan omat sivut Windows to Go. Aivan. Ja näitä tikkuja nyt alkaa löytyä ihan hyvin. Tuossa muutama, olisiko ollut viikko pari sitten, etsin, että onko näitä myynnissä ja missä kaupoissa Suomessa, niin kyllä niitä rupeaa löytymään. Ja tuolta nyt löytyy ainakin pari eri kokoista mallia, eli 32 gigaa on se minimi, mutta sitten 128 gigaa asti ainakin näyttäisi olevan.